Moi. Mä oon Ronnia ja tää on ensimmäinen jakso mun harrasteautosta, Opel Omegasta. Mä ajattelin ruveta pitää tämmöstä videologia siitä, että mitä muutoksia ja huoltoa ja kaikkea muutakin, mitä ton auton kanssa ylipäätänsä nyt puuhataan. Tervetuloa mukaan. Aloitetaan kertomaan ihan tästä autosta itsestään. Eli tää on Opel Omega, V-koppainen, vuosimalli 96. Ja pikkusen muutoksia on tehty siihen. Aletaan kertomaan vaikka tosta moottorista. Eli Saabin ja Opelin risteytys alakertaan tosta Saabista ja kaikki muut onkin sitten Opelista. Sisuskaloissa ei ole muita muutoksia paitsi enemmän nokka-akselit, aika mielellä profiili on kevyt vaparinokka ja tuntuu toimivan turbossakin ihan suhteellisen hyvin. Ahtimina on 2 aerosaapin ahdinta ja niillä niin tehokäärän ja vääntökäärän mukaan niin aika miellyttävä paketti, että spuulailee ajoissa ja tällä hetkellä tehoina niin noin 300 hevosvoimaa ja 430 newtonia vääntöä, pikkasen alla. Moottorin ohjauksena siinä on DTA S80 moottoriohjain ja anturit on muuten vakiona siinä, paitsi mappa-anturi on lisätty ja ilmamassa-anturi on jätetty pois. Ja lisätty tietenkin on laajakaista lambdat siihen niin, ja öljyn paineen ja öljyn lämpötila-anturi. Ja lämpöjenkin kanssa niin varmaan auttaa toi tuplasti paksumpi Griffinin jäähdytin, mikä on vaihdettu melkein ensimmäisenä siihen. Kun näitä ahdinprojekteja aloiteltiin. Tämä moottorin historiahan on semmonen, että on ensin ollut vapaasti hengittävä. Ja silloin siinä on ollut 200 hevosvoimaa takapyörillä. Ja sen jälkeen sillä on ollut remmiahdin. Ja nyt sitten 2 turboa viimeisimpänä. Sisustahan tässä on ihan täysin vakio. Ainoa mistä mä en ole halunnut tähän näin, niin on lisämittarit ja niitä varten on erikseen tehty tommonen pieni näyttö tohon, mikä juttelee ton moottoriohjaimen kanssa ja integroitu aika hienosti tohon koelautaan. Otetaan siitä pikkuset maistiaiset. No niin, vähän lähempää toi kuva siihen. Niin. Eli se on tohon vakiopaikalle istutettu, 3D-tulostettu kehys. Ja siellä on pieni Arduino, mikä ohjaa tuommoista pientä LCD-näyttöä. Pannaan virrat päälle, niin nähdään miten se toimii. Yes. Eli siinä on 2 laajakaista lambdan seosmittaria, jännitemittaus, veden lämpötila, öljyn lämpö ja öljyn paine, sitten ahtopaine vielä tossa noin. Saatu eliminoitua kaikki lisämittarit. Eli se ei ole mun maku, että kun koelauta täynnä mittareita, niin päädyin tällaiseen ratkaisuun sitten. Sisusta sen vielä, että siinä on noin B1 Omega nahkarekarat, tommoset sporttijakkarat. Suhteellisen harvinaiset vielä noissakin, mutta hyvät on istua. Seuraavaksi jutellaan vähän tuosta alustasta ja voimansiirrosta. Eli nyt siinä on KV2 alusta, korkeus ja jäykkyys säädettävä. Puslista on osa vaihdettu uretaanisiksi ja sitten takakelkka on muokattu tuolle A-Omegan perälle. Voimansiirto siinä on vaihteistolainen vakion R28. Kytkimenä on 765 Sassin asetelma ja DLiltä teetetty siihen sit sopiva vauhtipyörä. Ulkoisesti tää auto on aika lähellä vakiota B-Omegaa. Tässä on Steinmetzin korisarjaa. Muuten noin kaikki helmat. Takaa on toi spoilerilippa ja sitten noin listat ovissa, niin ne on B2 Omegasta ja edessä on sitten semmonen lasikuituinen puskuri. No niin, tässäpä se olisi se ensimmäinen projektin aloitus, eli imusarjan teko ja rakennuspalikat on siinä pöydällä.
Eli Saabin moottorista on otettu imusarja aihioksi, mistä on leikattu painekotelo tosta pois. Ja siihen on tarkoitus tehdä uusi vähän isompi painekotelo sitten. Saa nähdä ton suutintukkeen kanssa, miten käy. Tarviiko siihen tehdä uusi. Näyttää vähän ahtaalta toi sijoitus siihen, että miten mahtaa saada tehtyä tosta suutintukki-aihiosta siihen uuden, mutta voi olla, että kokeilin mennä tuolla noin. Kumminkaan tästä ei mitään ihan mahdottomia tehoja tarkoitus ottaa irti, vaan saada semmonen hyvin alhaalta vääntävä moottori. Sitten. Aihiot kaikki alumiiniset osat eBaystä tilattuna vaan. Katsottu silleen, että suht pienellä muokkauksella saisi tehtyä sit sen painekotelon. Seuraavassa hommana olisi tehdä sinne imusarjan sisälle nämä kiihdytyssuppilat. Ja se on sitten seuraavassa videossa.